Tästä, että täällä on se 150 pengenä sitten. Se tulee kulman takaa, niin ettei edes nää sitä. Laita nyt se Mira-ikkunan takana. Siin Markku! Puskes. Olko sitä yläpäässä? Ei se oo kova se seinä siinä. Oikealle, hei oikealle. Hei vittu, miks mä tää ammuin Markku? I'm cool, eliminated all friendly. Sä oli kättetty vitsi. Suoraan pää! No mennään yksitellä. Noni. Ja A. Menoks? Noni. Attack. Musta tuntuu, että ei oo hyvä idea. Kukaan valot granaati. Mä oon vielä elossa. Mä oon maassa. Homma kusi. What the fuck? Se tulisi! Mä en nähnyt sitä. Mä oon niin, ettei sanoo ampuu. Pointilla juoksi joo. Heitti elotrappi siihen oveen sitten. Se on siellä oikein. Kato miinoi. Musta kappiot. 5 seconds remaining. We have been eliminated. Jan, tää ikkuna. Jan! En sano loppui. Sano niit loppui! Onks tää... Tuo. Mit... Pitää alkaa oppia toi, et sä voit käyttää sitä. Okei, mä paskoin sen toisen kilven! Joo, siinä ikkunassa. Joo, mä paskoin sen, se ei oo enää Blackbeard, se on vaan Beard. Näis. Defu on täällä. Oi vittu toi, joo, niitä tuli kaksi. Hei, hei, samurais on vihollinen. Vittu mikä kalantti taas. Mä join vettä. Mitä vittu sit mä en ottais voitu jättää? Me ollaan kasuaalissa. Varma. Mitä sä... Mitä sä teet? Jan! Siellä on... Perällä mitä sanoo. Näin siit olkapää. Tulä nää Toffe vaan tänne pointille, mä oon pointilla ollu jo pitkä. Tässä on kaks nomadia ennen sitä Miraa myös. Recover the diffuser. Mene pointille, että ei pysty se. Henry. Voiko joku... Kiitos, no niin, jalat liit. Going live. Se on medikin, vasta että se on... Oi vittu mä... Olisko se ois joku... Sano, olisko... Joo, tässä on, tässä on äijä. Räyhää sen kanssa. Peruuta, osko silleen henkilö ampuu? Joo! Aivan liian kova nauru. Oi vittu! Ote! Ai sä sait sen! Hyvä. Voi! Anteeks, siinä oli siinä portaikossa tyyppi. Ei hätää, mä oon Janin ystävä. Ja mä oon edelleen valmis. Et heti kun se yksi kyrpänaamo tulee maiskuttelemasta. Oi ei oo kauniisti sanottu. Yä heettetä! Se tuli flame. Ei hätää. Kannattaisko sun... Kuulit sen siinä. Akanas! Fuh. Se on full auto asenne, mut... Sä näit se, se... Se on pentagrammi piirretty siinä. Tarvis vielä pari. Mä löysin sen. Jep, nyt tulee, nyt tulee, nyt tulee, nyt tulee. Hiljaa, hiljaa! Se kyllä siihen. Mua trackataan jostain. Vitsi on vielä ulkopuolella. Joo, pakki on tässä sun tyki edessä. Joo. Ja portas.
Meinaatko? Ultimate disrespect. Vittu, ees tää menee läpi. Siinä se oli. Joo, mä näin sen. Tää on näin, tuli sieltä. Tossa. Väistä. Tai, okei. Okay. Apua, tässä on tyyppi, tässä on tyyppi. Kapita on ihan vitulo. Kapita on vaan. Pomppaa alas, hei. No tulee sieltä ovelta, tulee ping. Ai sitä on kohtaa. Siellä on yksi. Siellä on yksi on hitman. Otetaan eteen portaikosta. Ja siellä keski portaikossa. Okei, tulee. No niin, nyt kaksi tulee siihen. Okei, se toinen meni toiselle portaikolle. Toinen pointti. Toinen pointti. Ikkuna varo! Se on siellä toisella. What?